Joo, kulottais. Oh my god. Here we go. After 30 years. Mitä sä haluaisit sieltä? Oh, you have it. Kosopolaa. Kato mitä siellä on. Mitä sä haluaisit valita? Bravo. Ne oi. Ne atrivo. Oi, oi, oi. Ine sano, e faristo? Paragallo. Oh. Tirulle alle. Meidän tästä tapella sen ruoan päälle, niinkö?